Hei kaikille, tässä on tämmönen äänenraidallinen estevideo ja tää on part 2, kun treenataan kisoihin. Seuraava video tulee sitten torstaina ja nyt kun tää julkaistaan, niin on keskiviikko. Eli tässä mä en sen takia vedä alkukäyntejä, mä kävin just maastossa. Sen takia mä en vedä alkukäyntejä tässä. Ja nyt vedetään vähän pysähdyksiä ja nyt mä vedän kortin este. Että kohta. Miksi mä en saa puhua? Kohta tässä aletaan rataa tekemään. Eli nyt tässä rataa alettiin tulemaan. Siitä hyvin ekaisesti kädet pitäisi pitää pikkasen ja se este päästiin. Seuraava este siitä. Toi este menisi toiselle esteelle. Ja vielä vikan kerran sieltä se este. Ja sitten siihen kumarrus perään. Kohta varmaan lähdetään uudestaan eri laukassa, koska mä päätin testata, vai onko se seuraava? Mä en oo ihan varma, eli samassa laukassa näköjään nyt mennään, mutta seuraava eri laukassa. Eli mä teen nyt tässä vähän laukanvaihtoharjoituksia ja muutenkin harjoituksia, että saan tuolta hyvän tuntuman esteille sitten, kun korpilla ei tuo laukanvaihto ihan mennyt esteen päällä. Ja onneksi lähti hyvin eri laukkoihin nytten. Eli sieltä lähdettiin eri laukassa, eri jalkaponnistamaan rataa ja katsotaan miten nyt menee. Tuo este tippui ja näköjään menisin kaatua, sit se este. Ei ihan hirveän hyvin näyttänyt menevän, että kyllä tuo toinen laukka on vähän mun heikkous. Eli nyt tullaan täältä rataa uudestaan eri laukassa, koska piti nyt testata, että kummassa laukassa paremmin ja korppi taisi vähän pelästyä jotain ja rata meni huonosti. Toivottavasti tälleen ei käy kisoissa. Sitten lähdettiin uudestaan rataan taas kerran. Nyt taas paljon paremmin, hyvät laukat, hyvät katseet, hyvää yhteistyötä mulla ja korpilla. Hyvin meni noi kaikki esteiden hyppäykset ja tuolta toi este. Ja sitten vielä toi korppi ehkä rikko vähän raviin tossa yhdessä kohtaa, mutta ei se mitään. Eli äsken korjasin esteitä ja nyt on kuule aika korkeat esteet, noin jotain 80 senttiä, 90 senttiä. Että ei nyt ihan hirveän hyvin mennyt ja tuolta heti tippui toi este tuulessa, mutta mä jatkoin päin rataa, koska halusin jatkaa ja yrittää, että pääsenkö edes noin kaikki esteet. Eli nyt lähden yrittämään tätä rataa uudestaan. Ja näköjään hermostun jo putkonen omaa takkiani. Ja kohta sieltä sitten tullaan. Eka este
Tokaista meni aika hyvin, samoin kuin eka. 3. on lasten leikkiä, joka tippui näköjään nyt tuulessa. Sitten 4. ja väärä rata. Ja sitten tullaan taas sieltä, ainakin kohta. No niin, ekan esteen yli hyvin. Sitten tokankin 3. varmasti helposti. Sitten 4. este, sama kuin eka este. Ja kyllä mä sen pääsin. Meinasin vetää väärän radan ja sitten korppitie. Taas uudestaan ja eka ja toka este menee aina todella helposti. Ja 3. Sitten alkaa se vaikein osuus eli 4. ja 5. este. Sieltä tullaan ja tiputus. Taas rataa vaan tullaan niin kauan kunnes onnistutaan. Sitten mun estetreeni loppuukin tähän. Mutta vielä ei ole sen aika, että loppuu. Tai nyt on radan loppu. Ja nyt lähtee rata. Tuolta taas tullaan ekaista hyvin, tokaista hyvin. 3. este olisi voinut katseen vielä vähän kohdistaa enemmän, mutta meni sekin. Sitten 4. este, yes, vähän hipas, mutta ei se mitään. 5. este se meni. Ja onko tää puhdas rata? Se on puhdas rata. Ja tähän loppuu meidän estetreeni. Moikka!